Aarnio laukoo ja hyvä laukaus onkin, taitaa mennä sieltä, meneekö Mikkolan sieltä jalkojen välistä, nähdään. Nyt raisiolaiset hyökkäävät, suunta kuitenkin vaihtuu, Lingman nyt näyttää hyvältä tilanteelta ja hieno maali, Kia Lingman katkaisee Raifun vastahyökkäyksen, käynnistää yhden naisen voimin. Tekniikkaansa. Mikkola kuitenkin saa näppinsä väliin. Ja tällä kertaa Mikkola ei saa kroppaa tielle. Meneekö Aarnion laukaus? Ja tuosta voidaan tosiaan pöytäkirjasta vielä todeta. Jaha, ei todeta vielä mitään kuin 1-3. 1-3. Nyt kulmapotku kuvio. Mikkola avaa nopeasti. Vuori kuitenkin menettää. Nyt on läpiajo. Saadaanko nyt laukaus aikaiseksi? Tämä on ehkä enemmän syöttö. Nyt pääsee Koskela yrittämään tyhjää maalia. Eiköhän ottelu toki aikaan vielä, mutta...